tervetuloa Urpon läskiherkkuihin. Ja nyt ollaan Lähdekioskilla Villähteellä Lahdessa. Ja tuolla päin on Nastola. Ja tuolla päin on Lahti. Siellä on Sale. Ja tästä mä oon lukenut lehdistöstä, että täältä pitäisi saada hyvää sapuskaa. Ja toivotaan, että siellä saadaan porilainen myös. Ja tämähän on maanantaista perjantaihin auki 6-9 ja lauantaisin 7-9 ja sunnuntaisin 9-9. Eli laajat aukioloajat ja mitähän tässä nyt muuta sanoisi, 25 astetta lämmintä ja nyt mennään tutustumaan sitten tarjoiluun, että saadaanko täällä porilaisia. Ulkona ei ole ainakaan mitään menulistoja, eli tuonne sisälle pitää mennä katsomaan, että mitä siitä löytyy. Ja jäätelökioskikin on tuolla takana. Niin, mennään kurkkaan. No niin, sitten saatiin taas kerran tämmönen sämpylään tehty porilainen, mutta siellä on kaksi hyvin paistettua makkara, siivuainen on jahtimakkara ja toi on mukavasti on rapea toi sämpyläkin parilassa paistettu. Ja tässä on erikoisuutena nyt se, että tässä on myös tämmöistä itse tehtyä majoneesia mausteena, kun mä tää olisi kuulunut tuore salatti, mutta mä sanoin, että älä laita sitä salattia tällä kertaa, että ei nyt se mene. Niin tuo majoneesi on kyllä ihan tuommoista oranssin väristä. Nuolasin siitä niin aika ja hyvän makusta, ei siinä mitään. Mutta tutkitaanpas tätä sämpylää ja makkaraa nyt tarkemmin, että minkälainen maku tästä irtoaa. Sen verran rupeaa pelottamaan, että laitetaan tuohon vähän paperia. Paperia suojaksi, ettei paita menee heti näin ihan heti niin kuin likaannut. No niin, nyt on puolet tästä porilaisesta syöty. Täytyy sanoa, että sämpylä ei ole nyt tässä liian iso. Se on sopivan kokoinen, tuommoinen pieni sämpylä ja kaksi jahtimakkarasiivua. Ihan mukava tämmöinen pieni porilainen. Tähän kun tekee pienen sämpylän, niin pieniä siitä porilaisesta tulee. Ja hinta tällä oli 5,50. Tämä grilli on, mitä katsoin näitä hintoja, niin kohtuullisen edullinen muiden annosten osalta, paitsi porilaisen. Porilainen on pikkasen ehkä tähän grillin muuhun hintatasoon nähden, niin ehkä vähän ylihinnoiteltu, koska hampurilainen on, niin kuin perushampurilainen oli, taisi olla 3,90, huomattavasti halvempi kuin tämä, ja siinä on pihvi välissä. Mutta en sitten tiedä sen pihmin siitä, että minkä kokoinen se on. Mutta erittäin näppärä porilainen. Toi majoneesi on hyvää, sinappi, ketsuppi on ihan ok. Kurkkusalaatti ja sipuli on hyviä. Tähän jos ottaisiin vielä sen tuore salaatin, niin tästähän tulisi oikein ruokasa ja terveellinen annos. Mutta kyllä tämä näinkin on hyvä. Ja sanotaanko näin, että tämä nyt ei lukeudu parhaimpien porilaisten joukkoon, mutta ei ole huolenkaan, että tämä on semmoista keskikastia niin maalta hinnaltaan kuin kaikilta muultakaan. Tämä on kumminkin ilmeisen suosittu grilli. Täällä sanottiin, että kebabliha tehdään itse, niin voi olla, että jos tuutte tänne, niin ottakaa kebabia sitten kokeeksi. Luulen, että se on parempi esitys kuin tämä. Jos tässä olisi ollut toi paahtoleipä, niin tämähän olisi ollut ihan ok, mutta siitä sämpylästä tulee se pieni miinus Urpolle. Mutta jahtimakkara on hyvä ja tämä on hyvin tehty, että kallistun kumminkin suosittelemaan tätä, että tästä Lahti-Kouvola-tieltä tänne on semmoinen parin kilometrin koukkaus, että jos olette grillin tarpeessa tällä välillä, niin kannattaa ennen Lahteen poiketa. Tämä on 10 kilometriä suurin piirtein on Lahteen tässä. Jep, mutta sen pitemmittä puhetta. Ei muuta kuin heippa!